Oikein mukavaa perjantaita ja tervetuloa Karermoden pariin jälleen tänään. Pöydetään tällä paidalla, koska kisat alkaa kuulemma tänään. En aio paljon katsoa, mutta katsotaan sitten pudotuspelivaiheessa hyppäisin mukaan. Pelataan tuo viimeinen peli syyskaudelta tuosta alta pois. Sen jälkeen aikaa joulutauko. Päästään tekemään vähän hankintoja tuossa. Tuli hyviä vaihtoehtoja hankinnoiksi. Ja sitten vähän kerrotaan, että mitä tämän ensimmäisen syksyn aikana joukkueen peleissä oikein käynyt, mutta nyt mä teen sen, minkä mä oon luvannut, eli se käsivirhe päälle. Ei sitä oo täällä. Vai onks tossa? Ei sitä oo täällä. Ei oo. En tiedä, olisiko pitänyt silloin, kun aloitti tän setin, niin... Mä vaihan itse asiassa noin paidat vielä. Niin silloin vaihtaa tai laittaa ne jotenkin päälle. Ei ole käsivirhettä tuolla. Viimeinen matsi tälle syksylle. Freiburgia vastaan. Otetaan tärkeä voitto. Saatiin viime matsissa käännettyä vähän meidän huonoa henkeä paremmaksi. Sekä ei sitä tiedä, kun tammikuu tulee, että onko jonkun pelaa jopa viimeinen matsi. Viimeinen matsi kyseessä. Florian. Anna sen laitaa. Ja sitten Schick. Ja aivan yksi. Ai, kun suoraan päin. Adrit, näytä sä paremmin. Mitä tapahtuu nyt, hei? Mitä sä, Radetski, teet? Eihän tää näin voi tehdä. Miks sä oot sitä palloa siinä? Sit sä kaadat on... Voi hyvänen aika. Nyt on vaikeeta. Kaveri vaan pitelee tätä palloa, ne ei anna meille ollenkaan sitä. Taitaa olla joulutauko Freiburgillakin niin mielessä jo, että haluu voitolla sinne nyt, kun lahjoitettiin niille voiton avaimet. Mutta niin he lahjoittavat ne takaisin, ne voiton avaimet. Aldridge, pistä se pallo maaliin, come on! Peli on tasa. Ja parikymmentä minuuttia ehditään laittaa. Kylläpä antoi sitten lahjan loppupeleissä. Eka pyörittivät koko saatana puoliajan tuossa palloa. Hinkkasivat miehet toiselle, kun. No, ei mennä siihen. Mutta sitten tulee hirveä lahja ja sama. Oliko maalin tekijä vielä kaverilta? Nyt se on aivan eläin. Ratkaisaiko tää mies tän matsi? Ei ihan. Suoraan logoa. Tai potkos. Toi Slottenbergkin olisi kyllä ihan mielenkiintoinen hankinta puolustuspäähän. Nythän se in real life on menossa tonne
Dortmundiin, niin olisi kyllä kiva, kiva päästä sitäkin testaamaan, mutta meillä on toi puolustusosasto kyllä sen verran hyvässä kunnossa, että meidän ei periaatteessa pitäisi käyttää, tai tarvitsisi käyttää siihen nyt meidän pennosia. Virts! Ei ole totta. Schick, nyt olisi se sun paikka ja siitä se oli melkein. 1-1. No ei ole ne ihan pisteitten jääty, mutta olihan tää taas pettymys. Pettymys. Elikkä, no niin, käydään vähän nopeasti läpi, missä me ollaan menossa tämän kauden osalta. Nyt on suurin piirtein puoliväli. Talvikausi ohi. Tältä näyttää Bundesliga-tilanne. München aika ylivoimassa kärjessä. Me ollaan jääty jo 16 pisteen päähän Münchenistä. Frankfurt toisena. Borussia Mönchengladbach, Leverkusen, Wolfsburg, Leipzig, Freiburg, Hertha. Dortmund vasta täällä. Tältä näyttää siis sarjataulukko tällä hetkellä. Aloitettiin tosi hyvin, oltiin kärjessä ja pitkään ja kaikkea mahdollista. Sitten Saksan kappiin me tultiin mukaan kierroksella 2, muistaakseni kyllä. Leipzigkin vaan tuli vastaan heti aluksi. Otettiin siitä 2-3 iso voitto. Tämän jälkeen edeiskierroksella tuli sitten vastaan Bielefeld. Siitä otettiin 2-0 voitto. Ja seuraavaksi meille tulikin sitten München, mutta tätä ei lasketa siihen tavoite Müncheniin, että jos me tää voitetaan, niin se ei kuitenkaan vie sitä tavoitejutskaa pois. Se oli liigassa se Münchenin päänahka setti, että heiltä piti se 2 pistettä ottaa. Eurooppa-liigassa tulimme lohko kakkoseksi. 3 voittoa, 1 tasuri, 2 tappioa. Silti Kille ikävä tappio heti ekalla kierroksella ja vikalla kierroksella sitten Ferencvarosille tappio. Ja meillähän tulee vastaan sitten Dynamo Kiev. No, se me voitetaan helposti. Kattokaas, mikä joukkue täällä on mukana. Man City. Hetkone. Hetkone, ja Juventuskin on tippunut. Mennääs kattoo, mikä siellä on ollut oikein. Kuoleman lohkosta Club Brugge on pelannut itsensä läpi ja tiputtanut City ja Leipzigin laulu. PSG 6 peliä, 6 voittoa. Maalierolla 11 plussalla. Siellä on ollut teurastusta. Atletico Madrid voittanut oma lohkossa Liverpool kakkosena, Milan Porto. No tää on melkein sen näköinen kuin tää oli oikeestikin. Miksi Ajax voittanut lohko? Real Madrid, Inter, Barcelona, Benfica jäi viimeiseksi. Kattokaa, hei, helppoa. Maalierolla 8, ei mitään tää. Lille, Wolfsburg, Sevilla, Chelsea, Malmö, Juventuksen yläpuolella. Semmonen. Mutta, mä pistän noin äijät reenaamaan ennen mitään lomaa ottaa. Kaipailu. Katsotaan vielä toi nopeasti toi maalintekijälista. Lewandowski, Luke Baggio, Paulsen, Haaland. Mitäs meidän eka ei jää? Siellä, Schick. 5 maalia. Kyllä meiltä puuttuu semmoinen niinku maalin sylkiä, joka tekee joka pelissä. Mut mä laitan kaverit treenaamaan. Sitten mennään ostelee pelaaja. 1 hour later. Noni, mennään katsoa tilanne. Tänne on tullut tarjouksia meidän pelaajista ja Inter Milan on tarjonnut 77 miljoonaa Diabista, Fosu-Mensasta, Dorre, loan to buy. Miksi hän voi akseptaa sitä? Lompista on mennyt nähtävästi ohi multa. En mä tohon kyllä suostu. Pääsikö mä jotenkin
hyväksyä tämän, koska... Kaksi vuotta. No ei me siellä mitään te. Ei me makseta teille vittu. Haistakaa paska nyt oikeesti. Me voidaan vähän ottaa kustannuksia. Haist paska. Haist paska. Ei sit, mä rupeen makselemaan. Turhaa. Noni, mennään nyt tänne sitten. Bakua on nyt niin paljon tota puhuttu, että mä menen eka tän Jovic-tilanteen kattoo, koska mä innostuin tästä niin paljon, että nyt mä en munaa tätä. Nyt mä tarjoan sille oikeesti jotain senttejäkin tohon päälle. Ketäs mä tarjosin sille viimeksi? Mä tarjoan sille Palatsiota. Sitten me tarjotaan siihen... paljon tohon tulee? Tohon tulee 36 miljoonaa. Pistetään se, että se on... Nyt se on 40 miljoonaa. Kyllä tästä nyt voi alkaa jo taistelemaan. Haist perse! Haista perse! No niin. Jovic. Ja ihan mun mielestä kelpo hinnalla. Menetettiin yksi pelaaja ja sitten semmonen, mitä 17 miljoonaa siihen kaupan päälle, mutta... Ja ei halua squadrooleikaan ton enempää kuin important, niin tämähän on vittu kuin nenäpää. Tämähän on kuin nenäpäähän. Paljon se saa viikossa? Aina saa toimintamilli. Aina toimintamilli on sopiva. Se on hyvä. 190 tonnia viikossa. Noistakin voisi varmasti vääntää vastaan, mutta tota... Kuitenkin realistista on, että... Niistä saa. Mä katson nopeasti vielä, että oliko siellä tullut uusia ehdotuksia tonne RP-paikalla. Purkat en kärkeä, mä en tarvii enää, kun mä ostin. Oikeeks pakiks Arias, Korona, Koufal, Lainer, Masaru, Suarez. Koufal ei ainakaan liikkuis. Oikeelle Alexander Hartman vaan. Siinä nuori salaman nopea RP, joka pystyy pelaamaan, jos tarvittais R:n paljon suhteen. Hyvä osa poistaa voimaa löytyy kans. Katsotaas kuka toi on. Kuka olet? Ei täällä oo tommosta. Miksi te heittelette tänne nimiä, mitä ei oo tässä pelissä? Ei oo tommosta, mitä täällä on ehdotettu. Niin tuota Bagu on sanottu niin paljon, että se pitäisi siirtää, mutta siirtynyt. No ehkä me ollaan kuitenkin Wolfsburgia vähän edellä. Ja mehän voidaan aina selittää, että pelillisesti me ollaan hyvin paljon tota Wolfsburgia edellä, että siellä olisi kiinnostusta tulla 32 miljoonaa. Mä katson eka, että
nyt kun mä oon tänne laittanut näitä, että siirtyisikö kukaan niin kuin lainalle? Koska jos me saatais lainalle tällä hetkellä joku, niin me pystyttäis tekee aika kivasti. Toi Atalkin mua kyllä kiinnostaa aika pirusti. Ketään ei saa lainalle, kukaan ei halua. Vittu kun mä en tiedä. Ai niin kuin mä en totta, mä en ole laittanut skouttaamaan näitä tyyppejä. Tää on vähän erilainen. Tässä on tullut niin paljon uutta nyt muutamassa vuodessa, kun mä oon vähän vähemmän pelaillut. Vittu! Että tota... pistetään vielä. Nyt meillä on niinku... Meillä on ykköskärki ja meillä on kakkoskärki. Voi olla, että Jovic pelaa ykköskärkenä loppupeleissä jossain vaiheessa, mutta meillä on sinne kaksi vaihtoehtoa. Meillä on vasemmalle vaihtoehto Diaby ja Paulinho. Meillä on vasen pakki Bakker ja Sinkraven. Meillä on oikeille, meillä ei ole muuta kuin Doku periaatteessa, koska mä en tykkää peluttaa Bellarabia tuolla oikealla. Vaikka sinne se kuuluu, mutta kun ottaa tommosen juoksukoneen pois, niin se ei toimi. Virch, niin siihenkään meillä ei periaatteessa ole kakkosmiestä. Richterillä voisi muuttaa ton Camixton roolin, mutta 6-3 kokonaisuus, mitä se on, oliko se 18-vuotias, niin en tiedä, onko vielä semmoinen. Siihen periaatteessa voitaisiin katsoa jotain vaihtoehtoa. Demir B. Adric, tonne mulla on niin paljon vaihtoehtoja, palaat sieltä Arangissia. Kumppaneita, että... Ja toppariosasto mulla on kunnos. Maalivahtiosasto ei, mutta mulla oli siellä junnuissa se yksi kaveri. Vai nostinko mä sen jo? Tää kaveri. Jason Koster. Tulossa kovaa vauhtia maalivahiksi mulle. Ja sit mun piti katsoa jotain. Ja mun pitää aina pari päivää eteenpäin. Luunevista päästään eroon. Siitä lähdetään saman tien liikkeelle. Lazio. Halu Alarion. Luontu pai, katsotaan, no käy se mulle se 2 vuotta, jos mä joudun liikaa maksaa. Toi on ihan liikaa, mitä mä joudun tosta maksamaan. Joo, toi käy vallan hyvin, päästään Alariostakin eroon. Luunevista tosiaan päästään toivottavasti eroon, jos toi menee läpi. Ja nyt mennään tekemään Bakusta sit tarjous. Bakusta tarjous. Pystyttäisikö me tarjoamaan jotain tilalle? Saatais vähän halvemmaksi. Meilläkin näitä pelaajia riittää. Riittää kuitenkin aika paljon. Arangissi, 32V. Me ei välttämättä Arangissia kyllä tarvita. Pistetään poika kaupaksi. Ja sitten laitetaan 32 milliä. 28 milliä aletaan siitä vääntää. Jos me halutaan mennä seurana eteenpäin ja voittaa isoja pokaaleja, niin meidän pitää kyllä tehdä kovia liikkeitä. Ja olisiko Baku
Olisiko Baku semmonen? Tulkaa vähän vastaan. Vähän vastaan, Wolfsburg. Vähän pitää tulla vastaan. Jumalauta, te ette tuu yhtään vastaan. Ne on ihan sama. Mennään sillä, saatana. Paku Wolfsburgista meille. Vittu, menikö mun transferbudjetti nolla? Nyt ei kyllä... Talousvastaava seurannut yhtään tilannetta. Mulla ei ole senttiäkään enää rahaa. Mutta mulla on kaksi uutta pelaajaa. Oh no. No katsotaan, jos noin muutama myynti menisi läpi. Jos on semmosia... niin kuin esimerkiksi tämmösiä. Palatsio. Mä en ole palatsiostakaan oikein tykännyt. Mutta riittääks meille materiaali, jos me lähti Arangissi? Nyt lähtis palatsio. Ketä siihen jää? Siihen jää meidän aloituskokoonpano. Sit siihen jää... Virtsi. Ritster. Pärjätäänkö me niillä koko loppukausi? Perkele, annetaan mennä. Nyt on muutosten aika. Periaatteessa näitä me... Semedo ei tarvi vaskeessia. Ton mä jätän ihan mielenkiinnosta tohon. Atalia me ei tarvita enää. Damsgaardi, Balde. Pidän mielenkiinnosta sen vielä tuossa. Jos on jotain niinku... semi-edullista tuohon keskikentälle. Semi-edullista keskikentälle, niin semmoinen voidaan ottaa kyllä maistiin. Toi Baku vaikuttaa lupaavalta kaverilta. Mutta se tulee pelaamaan varmasti myös tuossa Dokun paikalla. Jatketaan seuraavassa jaksossa taas noita ostoksia. Nyt mennään pelaa. Kevätkauden ensimmäinen matsi ja päästään testaamaan Bagua ja otetaan Jovic puoliajalla sitten kentälle ja päästään sitäkin testaamaan Union Berliiniä vastaan ja näytetään nyt vielä säädötaulukkoa, että Leverkusen tosiaan neljäntenä ollaan me ja Union Berlin 17 ja tästä on niinku budjetoitu täydet pisteet meille. Tätä ei voi kusta. Ei perse! Luminen keli ei tarkoita mitään muuta kuin, että liikaviisaalla on taas vaikeat ajat edessä. No, Bagu. Sä ainakin siinä Wolfsburg-patsissa maita vastaan, niin veit meidän puolustusta 100-0. Nyt on sun vuoro. Viedään saman tien on Bagu. Ei sentään mitään ihmeitä. Ei oo totta, kun toi tiputtaa aina tohon eteen ja siinä ei kukaan koskaan ottamassa sitä palloa. Aina. Kakkospallolla pitää äijät olla. Ihan kamala puoliaika. Mä tässä pohdin hetken, että kun mä laitan ton Jovicin nyt kentälle, niin pitäisikö mun laittaa, koska mä en tällä hetkellä mitään aikaiseksi, niin tehdä jonkinnäköinen kahden kärjen setti. Pelata sinne palloa vaan Jovicille ja Schickille. Tehdään näin.
Olisi voinut vielä laittaa, että pysyvät siellä kärjessä, mutta eiköhän ne sinne mene. Jovic ensimmäiset minuutit. Leverkusen paidas, numero 15. Se kun pääsisi sille tasolle, missä oli ennen relluun lähtöä, niin johon voisi Leverkusenkin pärjätä. Ja taas onnistu. Kaverilla onnistu syötöt taas, ei ole onneksi paitsi. Hyvä. Luojan kiitos. Demir Bey. Se alkukauden veto ja sit se pomppii meille. Florian Wirtz. Tolopasta kimmatkeena. Nyt pomppi meille kerrankin. Tärkeä osuma. Ja lähdetään kääntää. Jovic. Iso juoksu. Ja antaa aika kivan, mutta viimeistely upsikiltä. Tasapeleillä ei vaan valitettavasti Eurooppa-liigapaikkoihin pääse. Pelejä voittamalla pääse. Vielä saadaan yksi hyökkäys. Ei saadaan. Vielä saadaan yksi hyökkäys. Anna Shikille! Vittu, miten hyvä veto lähti sieltä vielä. Vielä taistele Jovic. Ei auta, 1-1. Vaikka kuinka taistelee. Hei, jatketaan seuraavassa jaksossa. Tehdään silloin vielä yksi täsmähankinta tohon joukkueeseen. Katsotaan tarkkaan, mitä tarvitaan, mutta rahaa ei ole ihan liikaa. Et jos tiedät jonkun semmoisen pelaajan, jonka voisi suht edullisesti saada. Mä veikkaan, että semmonen, no itse asiassa jos me saadaan toi palatsio myytyä, niin saadaan sieltä parikymmentä milliä, mutta joku semmonen 15, 10, 15, 20 millinen äijä. Ei nyt ehkä kärkeen kosti Jovic, mutta johonkin.